No valitettavasti se on näyttäytynyt negatiivisella tavalla. Eli poliisi on huolestunut liikenneturvallisuuden kehityksestä nyt alkuvuonna ja myös poikkeusoloissa. Eli liikennekuri on selkeästi höltynyt tilastojen ja kentältä tulleen palautteen perusteella. Ja ehkä voisi nostaa esiin eniten sen, että tilastojen mukaan niin pienet ylinopeudet on vähentynyt, mutta sitten taas isot ylinopeudet, ne on lisääntynyt todella radikaalisti. Eli puhutaan törkeistä liikenneturvallisuuden vaarantamisesta, jotka on kasvanut viime vuoteen verrattuna vastaavan ajankohtaan todella paljon. Sitten toinen huolestuttava seikka on rattijuopumukset. Eli nekin on lisääntynyt nyt alkuvuonna ja myös näiden poikkeusolojen aikana niin aika paljon. Ei ihan yhtä paljon kuin noin kovat ylinopeudet, mutta kumminkin. Ja tässä on mielenkiintoinen seikka se, että poliisihan nyt sitten tässä koronaviruksen alussa niin päätti luopua tämmöisistä isoista puhallusratsioista. Eli rattijuopumusvalvontaa tehdään nyt enemmänkin tämmöisenä täsmäiskuina. Ja siitä huolimatta niin rattijuopumusmäärät ovat kasvaneet. No, poliisin ohje olisi nyt kesää kohti mentäessä sellainen, että nyt kun me ollaan kaikki totuttu tähän näihin koronarajoituksiin ja pidetään turvaväliä tuolla ulkona liikkuessamme muihin ihmisiin, niin muistettaisiin pitää se myös liikenteessä. Eli ei ajettaisi siellä muiden ajoneuvojen ihan tuntumassa, olisi kyse moottorikäyttöisistä ajoneuvoista tai vaikka polkupyöristä. Eli pidetään se turvaväli siellä liikenteessä myös, eli silloin jää sitten reagointivaraa. Ja mitä tulee muuta sitten tähän kesälähestymiseen, niin ilmathan paranee toivottavasti vielä tästä entisestään. Ja silloin monelle tulee sitten se kiusaus ajaa sitten myös lujempaa. Ja niin kuin on nähty, niin se on nyt jo alkanut tämä valitettava trendi. Niin muistettaisiin edelleen ajaa nyt varsinkin kesällä, jolloin nämä onnettomuudet yleensä kertyy sinne kesäkuukausille. Niin ajettaisiin liikennesääntöjen mukaisesti. Ja sitten tietenkin aina selvin päin, eli ei käytetä mitään päihteitä ja pidetään turvalaitteet asianmukaisesti kiinnitettyinä. Ja näistä kun muistetaan huolehtia, niin tällöin on erittäin pieni riski, että me omalla toiminnallamme aiheuttaisimme koronakriisin kanssa painivalle täystyöllistetylle terveydenhuollollemme lisätöitä. Eli poliisi vetoaa tässä kohtaa nyt kaikkiin tieliikkujiin vastuullisesta toiminnasta. Eli huolehditaan siitä, että me kaikki noudatamme sääntöjä myös poikkeusoloissa ja turvataan oma turvallisuus ja muiden turvallisuus. Uusi tieliikennelaki tulee tosiaan voimaan 1.6. ja se tuo mukanaan paljon uusia asioita nyt tähän meidän nykyiseen tieliikennelakiin. Ne ei välttämättä näy ihan jokaiselle tienkäyttäjälle jokapäiväisessä liikkumisessa, mutta siellä on kumminkin erittäin paljon uutta tietoa, jotka on hyvä tietää. Ja tässä kohtaa poliisi kehottaakin, että kaikki ovat hereillä, seuraavat mediasta, jonne varmasti tulee erittäin paljon juttuja aiheesta, on nyt jo tullut ja tulee varmasti vielä enemmän nyt lähikuukausina. Ja sitten on vielä tietenkin hyvät nettisivut, esimerkiksi Traficomilla on oma nettisivu näistä uuden tieliikennelain tuomista muutoksista. Eli moni asia muuttuu. Ja poliisin kannalta tietenkin kaikista eniten, koska poliisi valvoo näiden sääntöjen noudattamista. Ja yksi ehkä isoin on automaattivalvonta, joka tulee muuttumaan sillä tavalla, että automaattivalvonta laajenee entisestään. Eli tällä hetkellähän automaattivalvontaa käytetään lähinnä nopeuksien valvontaan. Mutta jatkossa sitä voidaan käyttää paljon muuhunkin. Mutta parhaiten asiat selviää, kun tosiaan menee sinne Traficomin nettisivuille ja on hereillä muutenkin, mitä mediassa aiheesta puhutaan.